Panoksena maailmanmestaruus. Suomi ja Ruotsi. Varsinainen peli aika 6-6. Ruotsi oli avauserässä ahdingossa. Suomi johti 4-0. Ruotsi teki 6 seuraavaa osumaa ja näytti jo viemän kamppailun mennessään ja nimiinsä, mutta niin vain Lassi Vänttisen ylivoimaosumilla Suomi pystyy vielä nousemaan tasoitukseen 6-6 ja nyt on paikka, Ruotsin paikka ja siinäkö se ratkaisu tulee? Ei vielä. Niklas Jihde, kukapas muukaan maalin kulmalla sohimassa, mutta kyllä Ruotsi myllyttää heti jatkoajan kärkeen ja hakee sitä kerrasta poikki osumaa koko kentällisen ykkösnyrkkinsä voimin ja niin rikkoo Mika Kohonen, että Ruotsille tulee vapaa lyönti ja tämä täytyy pelata huolella. Mika Järvi pääsi onneksi hyppäämään puolustustehtäviin, koska Ricky Hyvärinen ei välttämättä siinä tehtävässä kaikkein paras. Ja pallo yli pääty. Mutta suomalaismailasta, joten Svenssonilla edelleen peliväline hallussaan. Jihde päädyssä, Svensson saa Järven kimppuunsa. Jouni Vehkaoja nappaa pallon. Järvi käynnistää hyökkäyksen. Mikko Kohonen liikkeelle. Järvi takaa. Nyt on paikka. Forsteen Järvi. Vetoja, mutta Mikko Kohosta otetaan jo maalin edustalla. Vähän sääntöjen vastaisinkin ottein. Ei jäähyä kuitenkaan. Miehistöt vaihdetaan puolin ja toisin. Ja ensimmäinen minuutti jatkoajasta on pelattu. Järven kyllä olisi kannattanut jo laukaista. Tuollainen tavallaan hidastettu laukaus ja syötöt muuttaminen, niin ei välttämättä tässä vaiheessa enää ottelua ole järkevää, vaan ei muuta kuin laukauksia vaan koska paineet ovat tällä hetkellä maalivahdilla, ei pelaajilla. Nilsson kulmauksessa, Saku Lehti hänen kimpussaan, sitten ottaa Kavekari tilanteen haltuunsa, mutta vain hetkiseksi, kunnes Lassi Vänttinen, joka on tullut nyt normaalikentällisiin siis myöskin jatkoajalla mukaan, pitää hetken aikaa Suomen toivoa yllä ja Eskelisen vaarallinen veto lähtee, mutta siinä on suomalaispelaajia tällä kertaa edessä. Eskelistä ei saisi päästä laukomaan. Juuri näin, Mika Järvi hyvin peitti tuon laukauksen ja tätä työtä täytyy nyt jatkaa, koska Ruotsi se vahvuus on tässä. Kumppanit ja nyt on vaaran paikat edelleen siellä Suomen maalin edustalla, mutta Järvi pelaa pallon ylitse. Ruotsi jatkaa kuitenkin edelleen myllytystään. Siinäkö se tulee? Ei. Forsteen katkaisee kuitenkin. Ruotsilla on pallo yhä hallussaan. Eskelinen pallon kimpussa. Fischerström toinen pakki lähettää maalin edustalle. Vehkaoja on Suomen puolustuksesta kuitenkin tiukasti ruotsalaisten kimpussa. Vänttinen laidassa, Kaalepson ja kumppanit suomalaisten kiusana. Tarkasti Vehkaoja nyt, Järvi liikkeelle, Forsteen on mukana, vedää Forsteen, nyt on paikka ja siinä on Ramsinilla kyllä nyt jo tuuriakin mukana, että saa tuon pallon otettua käsiinsä, niin hyvin laukoi Forsteen ylänurkkaa kohden. Hyvä laukaus Forsteen, Ramsilla itse asiassa todella jäätävä torjunta. Hän ottaa ykkösellä kiinni se kädellä ja vartalo ei ollut edes takana, jos olisi vähänkin pompannut, niin siellä olisi ollut. Sitten toiseen suuntaan ja Toivoniemen veräjän edustalle ratkaisu saattaa tulla maailmanmestaruusfinaaliin koska tahansa. Salibändi on nopea peli eikä tarvitse minkäänlaista varoitusta, kun 1-2 pallo on siellä jossakin, jonka jälkeen juhlat ovat valmiit jomman kumman joukkueen leirissä ja kannattajien keskuudessa. Kivilehto nappaa pallon, lähtee päättäväisesti menemään ja Kivilehtoa rikotaan ja tässä tulee Suomelle jälleen paikka. Nyt kannattaa juonia tarkasti, nyt pelataan maailmanmestaruudesta. Nyt on Ricky Hyvärisen paikka, jos pallo pystytään vähän pelaamaan. Ruotsalta ainakin peilaa Hyvärisen nyt hyvin. Kivilehto pitää palloa. Hyvärinen. Nyt rannaria tarvittaisiin. Kulmauksessa Tiitun kimpussa Granberg. Sitten maalin takana Mika Kohonen. Hukkasi rankkarin, mutta Lassi Vänttinen pelasti Kohosen ja Suomen joukkueen vielä jatkoajalle mukaan. 3 minuuttia pelattu jäljellä olevasta mahdollisesta 10 yli minuutista ja kerrasta poikki ratkaisua siis haetaan maailmanmestaruusfinaaliin aivan kuten 2,5 vuotta sitten Klubenissa, jolloin Ruotsi oli onnekkaampi. Nyt lähtee liikkeelle Kivilehto. Kivilehto on vauhdissa ja pallo on mukana ja hänet kaadetaan. Ei rikettä kuitenkaan, mutta Suomella tilaisuus, flipperipallo ja siellä maalin edustalla Mikael Järvi käy pelivälineeseen kiinni vähän liiankin hanakasti ja Ruotsi saa tuossa tilanteessa edun itselleen. Järveltä aivan loistavaa taistelua 3,5 minuuttia tässä jatkoajalla. Hän on melkein koko ajan kentällä ja sekä puolustuspäätä hyökkäyspäässä, niin kapteeni näyttää esimerkkiä, että tätä peliä ei hävitä ainakaan helpolla. All Stars kentälliseen siis Henri Toivoniemi maaliin, Daniel Folta Tsekistä, Henrik Wist Ruotsista puolustajiksi, hyökkäjät Ales Salesny Tsekki, Fredrik Jurling Ruotsi sentteri ja Santtu Mander on All Stars kentällisen laituri. 2 Suomesta, 2 Ruotsista, 2 Tsekistä, näin ovat järjestäjät ilmoittaneet, kun tämä turnaus on lähestymässä huipennustaan ja sitä ainokaista yhtä maalia, sitä tässä nyt haetaan Suomen ja Ruotsin voimin.
Peter Fischerström, Kimmo Eskelinen, Ruotsin joukkue jälleen Suomen päätyä kohti tulossa. Helgesson maalin takana, Kavekari kaataa, ei jäähyä, mutta vapaa lyönti Ruotsille kuitenkin. Nilsson, Helgesson tuossa tilanteessa ruotsalaisista juonimassa. Kaalepson, hän on tuosta paikasta tehnyt sen kavennuksen 3-4 otteluna toisen erän aikana, mutta ei saa nyt sisään. Forsteen nappaa pallon, Manner, All Stars kentällisen raituri, väkisin taistelee Suomelle, Forsteen, Manner, mutta kadottaa otteen palloon. Eikä pääse jatkamaan. Helgesson vielä saa kimppunsa Forsteen, joka taistelee nyt kyllä kaikin käytettävissä olevin laillisin keinoin. Kapteeni Järvikin juoksee, vaikka varmasti jaloissa painaa, ja Eskelinen rauhoittaa toisella puolella. Ja SSV 5 ketju pelasi hyvin hyökkäyspään 3 peliä. Oli todella lähellä, että Manner saanut palloa ja lapansa ja siitä olisi lähtenyt varmasti vihuvaa laukaus kohti maalia ja ratkaisu on siinä. Tällä kertaa niin pallo hieman pumppilavan yli. Ramberg, Kvist, Ruotsin ykköskentällisen puolustajat, Svensson, Gide ja Djurling ovat hyökkääjät. Ja nämä miehet iskivät ne riittävät tahdit sille Ruotsin karkumatkalle ja tasoituksellekin. Ottelun kolmannen ja toisen erän aikana ja Gide laukoo, mutta Toivoniemeltä loistava pelastus. Henri Toivoniemellä on ollut töitä vaihtelevasti ottelun aikana. Ensimmäinen erä oli helppo ja sen jälkeen painetta on riittänyt vähän liikaakin, mutta nyt edelleen hyvä torjunta Toivoniemeltä, kun lisäajan puoliväli lähestyy. 40 tai 64-59 on pelattu ja paikka, Vehkaojan paikka, mutta suoraan syliin maalivahti Ramsinille ja Ruotsin vastaisku ja siinä oli lähellä, todella lähellä Fredrik Djuringilla ratkaisun paikka. Toiseen suuntaan mennään, Hyvärinen tulee! Maailmanmestaruus Suomen Tero Tiitu ratkaisee ja Riikki Hyvärisen esityö hakee vertaista kuin Tero Tiitu ratkaisee kaikki nämä vuodet 95 tulleen Euroopan mestaruuden jälkeen. Se on odotettu tätä hetkeä ja Tero Tiitu ratkaisee. Suomi nousee sittenkin maailmanmestaruuteen oltuaan jo 4-6 tappiolla ja voittaa kultaa Prahan illassa joulukuussa 2008. Yleisö on pompannut ylös ja juhlii Suomen ensimmäistä miesten MM-kultaa. Tero Tiitu, Tykki ja Riki Hyvärinen esityön tekijänä ratkaisevat turnauksen Suomen voitoksi. Hieno maali sinne. Hyvärisen näytetään, minkälainen kaveri hän on. Hän voi tehdä itsekin maali, mutta hän pelaa 100% varmasti tilanteen Tiitulle ja Tiitu ratkaisee maailmanmestaruuden meille tuossa tilanteeseen. Ja kaikki eniten tässä maistuu se, että juuri edellisessä tilanteessa Gide, joka on meidän ykkösurma ollut aina pitkä monessa ottelussa, niin epäonnistui omansa ratkaisupaikkaansa, että hän olisi voinut päättää MM-kisauransa. Voittomaali ei onnistu. Djurling seuraavassa tilanteessa ei onnistu. Henrik Toivonen keräsi itsensä ja teki tarvittavat torjunnat ja sen jälkeen Suomi iski. Ja jos nyt näin voi sanoa, puolitoista erää on helppo unohtaa. Suomi ansaitsi voiton. 9. kertaa suomalainen palloilujoukkue juhlii aikuisten maailmanmestaruutta. Jääkiekossa 95, jääpallossa 2004, naisten salibändissä 99 ja 2001 ja ringetessä 4 kertaa. Ja nyt miesten salibändin joukkue pääsee kohottamaan kannua ja suistaa Ruotsin valtaistuimelta. Ruotsi on aina ottanut kultaa. 6 kertaa aikaisemmin on pelattu ja vain tasapelejä on sen tilin tahrikkeena, mutta nyt on Suomi maailmanmestari lajissa, jossa se janosi tätä maailmanmestaruutta pitkään sen vuoden 1995 Euroopan mestaruuden jälkeen. Silloin rankkareilla Kroosteen otti kiinni, silloin Suomi pääsi juhlimaan, mutta sen jälkeen miesten puolella on vettä virrannut. Sitä on virrannut niin paljon, että moni ei edes muista, mutta nyt on koittanut hetki Suomen salibändille. Se tarvitsi tätä piritysruisketta maajoukkuetasolla kansallista sarjaa ajatellen ja tulevia MM-kisojakin silmällä pitäen. Mestarit Areenalla 2010 pääkaupunkiseudulla. Siinä on iskulause tuleviin koitoksiin, kun 2 vuoden kuluttua Suomi puolustaa nyt hankkimaansa